Santa! Joulupukki! Santa! Joulupukki! Joulupukki! Santa! Joulupukki! Can anyone see Santa anywhere? Näkyykö pukkia missään? Pukki! Where is Santa? Pukki! Santa Claus! Where are you? Does anybody see him? Is he coming? Onko joulupukki jo tulossa? Missä? Ai tuolla! Ai tuolla! Täällä jossain. Uploadeja kuuluu, mutta hiippaa ei vielä näy missään. Nyt vilkaat jotain punaista. Siellä on niin paljon kilttejä lapsia tiellä, että hetken kestää, mutta sieltä se taitaa saapua. I think I see something red over there. Oi, mahoton paikka. Nyt minuakin alkoi vähän jännittää. Oi. Hello, Santa. Kyllä, täällä on aivan mahdottomasti väkeä. Ei. Toimii. No niin justi, hyvä. Voi, mahdoton paikka. Onpas täällä väkeä. Onpas mukava nähdä teidät kaikki täällä. Onko ilta mennyt mukavasti? Hyvä. Kukas on ollut kiltti? Hyvä. Kuinkas pitkä aika nyt on jouluun? 1 yö. Oh my goodness. Very good evening, my dear friends. It is just wonderful to see you all here. Never seen so many people here in this place. I wish you all warmly welcome. Christmas is now so close that it will not come any closer except tomorrow morning when it's there. Huomenna on aatto. Onko jännää? On tietenkin.